No niin. Hyvää päivää. Minä olen Markus Hänninen. Olen 8. vuoden opiskelija vielä, mutta toimin tässä seminaarilla, ortodoksella seminaarilla toisen opettajan toimessa toukokuun loppuun asti. Syksyllä tähän toimenkuvaan kuuluu osittain tämmöinen kaiken muun lisäksi niin tämmöinen uuden rekrytointikampanjan organisointi, tuottaminen ehkä jollakin tavalla. Ja tämän rekrytointikampanjan tavoitteena oli luoda uudet hienot nettisivut, 3 hienoa rekrytointivideota ja sitten tämmöisiä loistavia flyereita, jotka on pyritty tekemään sillä tavalla, että ne olisi yksinkertaisia, ytimekkäitä ja johdattaisi mahdollisen potentiaalisen teologian opintoihin hakeutuvan ihmisen niin kuin tänne teologiaopiskelemaan.fi-sivulle. Täältä sivulta löytyy hirmu kätevästi kaikki olennainen. Tässä heti etusivulta löytyy tämmöinen humoristinen video, joka me voitaisiin, tästä ei varmaan ääniä kuulu. Mutta tämä Koukussa kirkko on niin sanotusti semmoinen niin kuin ykkösvideo, jota jos joskus olisi mahdollista, niin lukion oppilaille, ehkä myös yläasteenkin yseille, voisi näyttää tämän Koukussa kirkkoon videon. Tämä on semmoinen humoristinen video, jossa on syvä sanoma. Ja sillä tavalla. Sitten täällä on toisena videona on tämmöinen video, jossa kerrotaan vähän sitä ortodoksen teologian opiskelusta. Miksi se on tässä ajassa niin tärkeää, että meitä teologia on. Ja siinä koitetaan saada motivoitua sitten henkilö hakeutumaan näihin opintoihin. Nämä on kuitenkin aika todella monipuoliset ja laajat ja voi työllistyä vaikka mihinkään. Se on mielikuvitus melkein rajana, että teologista asiantuntemusta tarvittaisiin tiedotusvälineissäkin, niin kuin olette varmaan huomanneet, niin sielläkin entistä enemmän, ettei menisi puurot ja vellit sekaisin. Kolmas video sitten on tämmöinen vähän pitempi, jota ei ihan ensimmäisenä kannattaisi näyttää, koska tämä on vähän pitempi, mutta tässä sitten kerrotaan siitä tavallaan tähtäimestä, että mihinkä se teologian opiskelu tähtää, eli kirkon töihin. Siellä ovat puhumassa kanttori Varvara Merasäyrynen, sitten Joensuun kanttori Maria Mentu, sitten Helsingistä isä Teemu Toivonen ja sitten Lars Albeck. Ja uskonnonopettajia hienosti siellä edustaa sitten Juha Pössi. Että meillä oli ihan tolokuton määrä aineistoa. Meillä oli kakkos ja tätä kolmas video varten oli materiaalia, oliko kaiken kaikkiaan 4 tuntia ja yritettiin siitä sitten tiivistää noin 3-4 minuuttia. Et sieltä paljon niinku äärettömän niinku syvällisiä ajatuksia semmoisia niinku sitä kirkon työstä jäi pois, mutta että näihin videoihin ollaan niinku tavallaan ne timantit koitettu löytää ja ollaankin saatu ainakin omasta mielestä niinku semmoinen luotua semmoinen kuva siitä, mitä se kirkon työ on suurin piirtein. Sitten täällä sivuilla näiden videoiden lisäksi on sitten tälleen yksinkertaisesti laitettu jo tähän, että nämä linjat, kirkon kulttuurilinja, opetusala, kirkkomusiikin linja ja hakuohje. Että täältä klikkaamalla esimerkiksi kirkon kulttuurilinjalle näkee sitten heti tämmöisen niin kuin lyhyen ytimekkään esittelyn tästä, että mitä se tarkoittaa tämä kirkon ja kulttuurilinja. Ja tässä alla pyörii sitten sekä opiskelijan että juuri vähän aikaa sitten, vuosi pari sitten valmistuneen opiskelijan niin kuin kokemuksia siitä opiskelusta ja mitä se teologiaopiskelu on. Että täällä löytyy monipuolisesti. Kaikilta sivuilta löytyy sitten, tästä. Sitten voi niin kuin etsiä lisäkokemuksia. Että täällä on sitten niin kuin muun muassa Lidiankin haastatteluja, Heikki Hattusta ja sun muita. Ja täältä sitten pääsee hakuohjeisiin ihan mistä vaan. Ja täällä on jopa tehty niin yksinkertaisesti tämä homma, että kun painaa www.opintopolku.fi, niin sieltä pääsee suoraan hakemaan sitten meijö näihin juttuihin, että ollaan vähän niin kuin oikaistu tien. Nimittäin Itä-Suomen yliopiston, siis nämä omat sivut on vähän hankala. Jos ei henkilö tiedä, että missä tiedekunnassa tämä on ja mihin se sinne lokeroon kuuluu, niin on tosi vaikea löytää sitä, että miten tänne haetaan.
että me ollaan niinku haluttu tehdä tämä mahdollisimman yksinkertaisesti, ettei se niinku teknisestä toteuttamisesta niinku jää ainakaan kiinni. Että jos ihmisillä on motivaatiota, niin se pystyy hakemaan. Että tällä tavalla. Mutta tässä nyt kaikessa lyhykäisyydessä tämä on. Että, eli teologiaopiskelemaan.fi-sivuille toivoisin, että jokainen opettaja jossakin vaiheessa pääsisi surffailemaan opiskelijoiden kanssa. Ja toki se, että opettajat itse voi myös kertoa ehkä mahdollisesti sitä opiskelusta, niin se olisi mitä parhain. Näiden materiaalien lisäksi tosiaan on sitten olemassa nämä uuden uutukaiset flyerit, jossa ortodoksen seminaarin kirkon freskoista on tästä editoitu kuva tähän kanteen. Ja Sirpa näitä jakelee teille täällä sitten tarvittavan määrän, että toivon, että jokainen opettaja ottaa asiakseen, että etsii niitä potentiaalisia nuoria meille opiskelemaan. Me tarvitaan kirkon töihin myös niitä, jotka ovat koko opinnot käyneet ortodoksen kirkon. Ortodoksisen uskonnon tunneilla. Ei tarvitse välttämättä ihan perusasioista lähteä sitten opintojen alussa liikkeelle. Paljonko oli nyt aloittajissa semmoisia, jotka eivät ole käyneet uskonnon opetta? Minä en tiedä, mutta että veikkaa, että vähän yli vuotta. Tai että se on niin kuin... Se on, tästä aloitetaan. Niin, että tuosta aloitetaan ja se on niin kuin, että kun ei ole kripaariakaan käyty, niin se on vähän hassua. Mutta siellä on... Sitten sitäkin enemmän motivoituneita ihmiset, että se on niin kuin aina kaksi puolta, mutta toivon hartaasti, että kun te olette siellä nuorten kanssa kuitenkin toiminnassa, niin osaatte ehkä johdatella sitten myös mahdollisesti teologiaopiskelujen pariin. Ja varsinkin opettajan puolelle myöskin, että viime vuonna tuliko yksi sisään, en ole nähnyt sitä vielä. Onko se edennyt yhtään nyt se, että opettajat saa ottaa laaja-alaiset poikkeuksellisesti, kun muut eivät saa? Se on etenemässä minun mielestä se asia, että ensi syksystä lähtien käsittääkseni. Se on hyvä etu, jos me saadaan se, että uskonopettaja voi valita ne laaja-alaiset, mutta muut eivät saa niitä valita. Että siinä niin kuin yritetään, niin kuin, että se olisi niin kuin vieläkin houkuttelevampi, koska en tiedä, mitä te olette täällä jutellut, mutta te ette sitä koskaan tiedä, mitä tässä käy. Niin. Että hakeutumaan vaan, että meidän on ortodoksista seminaarilta vähän vaikea löytää niitä nuoria ihan tällainen. Te olette se pääväylä oikeasti. Samoin kuin kirkkoherrat ja muutkin, että ja kuorojuntia. Mutta näitä flyereita ottakaa vino mukaan. Sitten täällä on ihan 1000 kappaletta näitä, niin toivon, että tämä laatikko on tyhjä sitten tässä viikon välisessä. Mutta kiitoksia tästä ajasta. Jatkakaa.